Tiedon halu. Se viettelis ihmisen tutkimaan tätä kaikkea rihkamaansa. Ei ehkä silloin paljoakaan hän kuunnella Jumalansa. Ja oikein hyvä tulisi, jos ihmisen järkilyä myös alkaisi hurskaasti tutkia, mikä on itse Jumalan pyhä ja mikä on sielu ihmisen ja onko sielua lainkaan. Tämä tutkimus ihmisen harhaan veisi, mutta ei totuuteen lähimainkaan. Niinpä. Piru niin tuli Mainzin kaupunkiin, käsityöläispiireissä kulkein. Hänen aivokopassaan hahmottui jo suunnitelmansa julkein, millä sieluja voisi saalistaa ja pyhän hengen tuota perin. Niin eräänä torstai-päivänä hän sitten tapas Juhan Kuttanmäen. Tämä suurta peetä juur kaiversi ylen leveään huiseen taulun. Hän painu asua laitteli erään lyyrikkomunkin lauluun. Piru katseli puuhaa mietteissään ja partansa tupsua puri. Ihan vilpittömästi varmaankin hän ihmisen tyhmyyttä suri. Juhan Kuttanberg oli laiska mies, sillä mielikuvitusta oli hänellä runsaasti enemmän kuin työhullun taipumusta. Siksi vieraalle hän juttus mielellään ja teilasi laulut munkin. Ihon viimeistä on, että runous jo villinyt itse kunkin. Teen itsekin värssyjä toisinut, mut en painais toki niitä. Hitoimmainen työ sekä näperys on seuraus halusta siitä. Piru vieköön. Pirua miellytti tämä aito ja elävä paatos. Koko kömpelön paino rakkina, jossa tylsyy puukko ja aatos.